Tervetuloa Kolhoviikolle! Perjantaina 24.6. juhannuskisat Kolhon urheilukentällä. Kello 22 juhannuskokkotapahtuma. Sunnuntai 26.6. Juise-ilta Liidan Kievarissa. Juisen lauluja sekä muuta musiikkia Trio Markan johdolla. Kello 18-20 kuntolentopallo Kolhon palloiluhallissa. Keskiviikko 29.6. Yleiset onkikilpailut Ukonselällä. Lähtö lentomuistomerkiltä sarja miehet, miesten veteraanit, yli 60 V, naiset nuorille alle 18 lopussa 15 minuuttia paluaikaa. Kilpailukaloina kaikki kalat. Järjestäjä Kolhon kalaveikot. Kello 18-20 jalkapalloilua Vihurin tahtiin Kolhon urheilukentällä. Kello 18-19 perhejalkapallo. Alle kouluikäisten vanhempineen kello 19-20 koululaisten jalkkis. Torstai 30.6. Kello 18 upea Mimmi ja Kukku musiikkishow Rantateatterilla. Mimmi ja Kukku seikkailevat Pariisissa. Tule mukaan! Perjantai 1.7. Toripäivä Kolhon koulun pihassa. Torilla kello 13.00 fihtatalkoot. Kello 14-17 tori. Kello 17-20 lasten ja nuorten kalastussilta. Ilta. Lauantai 2.7. kello 10-14 Rompettori, peräkonttikirpis, Liidan Kievarin pihalla. Säävaraus huonolla säällä sisällä. Siis ei herranjestas, ei tää näin mene, kun tässä olisi niinku peräkontti. Niin. Joona seisoo tuolla. Se seisoisi niinku peräkontti. Siis mä menin johonkin muualle ja Joona myy noita tavaroita, niin laitan ne siihen niin ja me ulkopuolelle seisomaan. Niin näyttää edes yhtään loogisemmalta, että et seisoo peräkontissa. No niin, meipä siihen. Tässä. Kello 20 alkaen Vihurin 95-vuotisfestivaalit Takkapaar Kotirannassa. Sunnuntai 3.7. kello 13 kansanlaulukirkko Rantateatterilla säävaraus. Kirkko. Tilari. Alkaa vielä. Sillä lailla. Minä olen Aku Salomaa. Haluatko Kolhoviikolle?